kuuluva vierasmaalainen saarnaaja munkki Hunnun herra teki käännytystyötä erityisesti Hinsalan kylässä. Nykyisessä kirkon kylässä majaa pitänyt novgorodilaisiakin vastaan taistelut pakanapäällikkö Kirmukarmu vihasi häntä ja yritti kaikin keinoin saada hengen Hunnun herralta. Nälkään tappaminenkaan ei onnistunut hinsalaisneidon toimitettua ruokaa munkille. Päivätyssä kirjelmässä mainitaan seurakunnan ensimmäinen tunnettu kirkkoherra, Benedictus Tomee, eli Pentti Tuomaan poika. Tämä tavallisuudesta poikkeava syrjäisen sisämaan seurakunnan kirkkoherra oli luultavasti varakkaan ja huomattavan suvunpesi. Jumalan rakkaus ja pyhän hengen osallisuus olkoon sinun kanssa. Ja sulla on siellä. Mä lähdin sinne. Tule siihen. Mustapa ja toinen toi. No. Mikä se lukutaito näillä oli? Ymmärrys oli, että se tuli nulki ja aika lailla suora. Ajaa. Sellaiset sanoja. Eli 12 opetuslasta voitte pistää sen. Eikö se esimerkiksi helluntalaisuus ole semmoinen ja... Tunnustakaamme yhdessä kristillinen usko, silloin ihmiset nousee sieltä. Seurakuntamme kirkko on korjattu ja palautettu 1840-luvun asuksi. Se takaa toiminnalle arvoisensa puitteet. Vesilahden kunnalla Pirkanmaan sydämessä on viihtyisä maaseutuympäristö ja hyvät kunnalliset palvelut. Kuulumme Tampereen keskusseutuun. Sijaintimme takaa lyhyet matkat lentokentälle, rauta- ja moottoritielle. Nämä luovat vakaan perustan kuntalaisten elinolosuhteiden parantamiseen. Ja katselin, onko siinä emo, kun isä ei ole mistään nyt löytänyt meidän emo. Tämä on putoisen. Tässä on mun emo. Onko tuosta ne iso? Talous, pienyritystoiminta, palvelut ja viihtyisä asuminen ovat meille tärkeitä. Thank you.
hoidamme kotoisesti lapsemme, vanhuksemme ja sairaat. Kasvatamme peruskouluikäiset pienkouluissamme. Meillä on pienen kunnan edut suurten lähellä. Liikkuvat luonnossa, marjassa, kalassa, metsällä ja kuuluvat moniin yhteisöihin, jotka mielellään ottavat halukkaat siipeensä suojaan. Uvi, sä saat matikkasopa. Laukon kartanoa noin 500 vuoden ajan. Useimmat kudet ovat syntyneet Vesilahdessa. Heistä moni on ollut Ruotsin maakunnan, Suomen merkittävimpiä johtohenkilöitä niin kirkollisen kuin maallisen vallan edustajina. 'Tuollapa tulee Laukon kurki. Mistäs tunnet Klaavuskurjen? Tuulen nosta tuiman tunnen, jalon jalaan heitännästä. Nykyisen kartanon hevoskasvatus pitää huolen Laukon maineesta. Tällä hetkellä sen tunnetuin hevonen on Houston Laukko, Euroopan mestari. Vesilahtelaiset sanovat sananlaskussaan, ennen jumalattoman lakki hukkuu kuin vanhurskaan vanttuut katoo. Vesilahti muistaa juurensa, niitä vaalien ponnistaa eteenpäin.